No heippa kaikille. Aloitetaan tällaisella korttipakalla ja aurinkoteema jatkuu. Ja mä haluan puhua tänään taas auringosta niin kuin edellisessäkin tulkinnassa, koska tuleva kesäpäivän seisaus on ensi maanantaina 21. päivä kesäkuuta ja se lähestyy. Ja silloinhan aurinko on voimakkaimmillaan, koska silloin tuo päivä on vuoden pisin ja valon määrä on mahtava. Aurinko. Ja mulla on yksi tarina kerrottavana auringosta tässä samalla. Mä nostan kortteja ja, tai tää ei ole tarina, vaan tää on ennemminkin asteekkien ja tolteekkien ennustus. Eli ensinnäkin aurinkohan on huikea, energeettinen, elävä olento. Energian lähde. Ja me ei varmastikaan tiedetä siitä ihan kaikkea. Ja se asia, josta haluan kertoa tänään, on sellainen, että muinaisten asteekkien mukaan, ainakin jonkin tutkimuksen tai mielipiteen mukaan, joidenkin oppien mukaan, nimenomaan vuonna 2021 aurinko siirtyy niin sanotusti viidennen auringon olemuksesta kuudennen auringon olemukseen. Eli viidennestä auringosta kuudenneksi auringoksi. Eli tällainen herra kuin Sergio Magagna, mä en tiedä osaanko mä lausua tätä nimeä oikein, on julkaissut vuonna 2011 kirjan, jonka nimi on 2012-2021 kuudennen auringon aamunkoitto. Ja siinä nimenomaan vuosi 2021 edustaa tämmöisen uuden aikakauden aamunkoittoa, eli kuudennen auringon nousua. Mä otan tälle energialle samalla kortteja. Ja mä laitan tuohon juttuun linkin tuohon alle kuvausosioon, niin voitte sieltä käydä sitten vielä itse katsomassa. Mutta joka tapauksessa tuossa nimenomaisessa kirjassa tämä kirjoittaja Sergio Magagna paljastaa ensimmäistä kertaa tämmöisen Keski-Meksikon tolteekkien ja asteekkien viisausperinteen ajan suhteen tämän siirtymisen syklistä toiseen, viidennestä auringosta kuudenteen aurinkoon. Serendipity. Katsotaan sitten näitä kortteja vielä tälle energialle läpi lopuksi. Otetaan tästä päältä kaksi. TikTok. Kylläpä sopii hyvin teemaan. Ja to be fair. Ja tämä perustuu, tämä syklistä toiseen siirtyminen. Se perustuu siihen, että tämä orgaaninen prosessi on näiden asteekkien ja tolteekkien mukaan sellainen, että se jakautuu ikään kuin jaksoihin, näihin aurinkoihin, jotka voidaan luokitella kahteen ryhmään, päiviin ja öihin, eli valon jaksoihin ja pimeyden jaksoihin. Ja tämän ajatuksen mukaan jokainen näistä ajanjaksoista, eli auringoista,
kestää 6625 vuotta, joista 29 vuotta on niin sanotusti jaettu tämän edellisen ja seuraavan auringon kesken aina niin sanotuksi siirtymän ajaksi. Ja nyt nämä auringot, nämä on yön auringot ja päivän auringot, niin vertauskuvallisesti tämä tarkoittaa sitä, että päivällä, kun me ollaan hereillä, meidän fyysiset silmät on auki ja me katsotaan ulospäin, jotta me voitaisiin löytää valo. Ja tämä nyt tämän ajatuksen mukaan päättyvä niin sanottu viides aurinko edustaa tätä aikakautta. Eli se, että se on ollut tämmöinen niin sanottu päiväaurinko. Ja tällöin tämän nyt päättyvän ajanjakson aikana, tämän nyt päättyvän auringon aikana, me ollaan etsitty sitä onnellisuutta hankkimalla ulkoisia asioita tai vaikkapa saavutuksia siellä ulkoisessa maailmassa. Ja tästä syystä tämä viides aurinko on ollut otollinen esimerkiksi järjestäytyneille uskonnoille, sodille, onnen etsimiselle, ympäristöstä, ulkopuolelta ja niin edelleen. Kuten itse asiassa siis historia vahvistaa tämän toteutuneen juuri tällaisen ajan, muutamien tuhansien vuosien aikana. Ja sitten tämän ajan jälkeinen kuudes aurinko, joka nyt on alkamassa, niin se on niin sanottu silmien sulkemisen aika. Se on tämä yöaurinko, eli sisälle katsomisen aika. Ja siellä sisällä me voidaan nähdä meidän voima. Me voidaan nähdä meidän voimat, joita me ei voida nähdä niin sanotusti päivän valossa, mutta jotka hallitsee kaikkea olemassa olevaa. Ja siksi nämä niin sanotut pimeät auringot, nämä yön auringot, kuten tämä kuudes aurinko, on enemmän tämmöisiä henkisiä aurinkoja, joissa se onni syntyy sekä meidän sisäisen itsemme tuntemisesta että meidän oman todellisuuden luomisesta sieltä sisältä käsin. Otetaan sitten tässä kohtaa tarotit vielä. Maljojen kasi tuli pohjalta. Kyllä, siirtymäaika. Ja sitten siellä on vielä tähti. Se kuuluu tähän myös. Ja sitten otetaan tälle hetkelle miekkojen kutonen menneisyydelle, maljojen ritari tulevaisuudelle, miekkojen kuningatar fokukselle, ylipappi lähestymistavalle, vaunut ja oppiläksylle, lanttien ysi. Ja tämä Sergio Magagna kertoo, että näiden oppien mukaan tuollainen niin sanottu päiväaurinko, jota nyt tämä päättyvä aurinko edustaa, on yleensä niin sanottu tämmöinen
patriarkaalinen. Eli silloin maskuliiniset voimat hallitsee ja ne muun muassa tukahduttaa usein feminiinistä energiaa, joten tällöin energiat on epätasapainossa. Ja yksi tapa, jolla tämä ilmenee, on yhden tärkeimmän feminiinisen energian ilmentymän, eli meidän äitimaan epätasapaino tällä hetkellä ja menneisyydessä. Ja tämä voidaan nähdä muun muassa vaikka virusten ja bakteerien muodossa, tämä epätasapaino. Ja tämä Sergio Magaña sanoo, että tärkein asia nyt on se, että tänä siirtymäaikana meidän ei pidä antaa illuusioiden nyt pettää meitä. Ja me ei saada nyt pudota pelon ja kollektiivisen kärsimyksen ansaan, koska me ei olla voimattomia. Ja se, miten me nyt suoritetaan meidän sisäinen työ, määrää sen, kuinka me päästään läpi tämän muutoksen. Ja näiden asteekkien ja tolteekkien mukaan tämä siirtymän ensimmäisten 20,5 vuoden aikana me oltaisiin todistamassa ulkoista kehitystä, joka johtaisi erilaisen todellisuuden syntymiseen. Ja onhan tämä totta, että näiden menneiden vuosien aikana nämä esimerkiksi meidän kokemat tekniset läpimurrot on johtanut muun muassa virtuaalitodellisuuden kehittämiseen, josta ei olla edes osattu unelmoida. Lisäksi ihmiset on käyttänyt ja käyttää tätä uutta teknologiaa löytääkseen muun muassa henkisiä vastauksia, jotka ylittää jopa näiden vakiintuneiden patriarkaalisten uskontojen tarjoamat mahdollisuudet. Ja henkinen tieto ja käytännöt on levinneet ympäri maailmaa. Ja se nopeus, jolla tämä on tapahtunut, ja se nopea eteenpäin liikkuminen, joka näkyy täällä viestinnässä ja meidän elämässä yleensä, niin nehän on ihan selkeitä sen meidän unelmamaailman piirteitä, jossa me pystytään manifestoimaan ihan välittömästi. Kunhan siis vaan me ollaan ensin tietoisia siitä, että me yleensäkään manifestoidaan. Joten voidaan sanoa, että me ollaan jo alettu valmistautua tähän niin sanottuun yön aurinkoon, vaikka tämä mennyt päivän aurinko vaikuttaakin edelleen meihin. Ja nämä siirtymän viimeiset 9 vuotta toi näiden ennustusten mukaan todellisen sisäisen muutoksen, koska kaikki piilotettu tuli esiin. Ja me voidaan nähdä tämä tapahtuvan just nyt. Kaikkien näiden muun muassa politiikkaan ja uskontoihin ja niin edelleen, se lista on loputon, liittyvien paljastusten myötä, joita me nähdään tällä hetkellä ja joita me tullaan näkemään vielä jatkossakin. Ja lisäksi tämän ennustuksen mukaan niin ihmiskunta joutuisi tänä aikana, tämän siirtymän aikana kohtaamaan niin sanotun alamaailmansa. Eli sillä tarkoitetaan tässä tätä kollektiivisesti heräämättömän maailman ja kaikki ne siellä olevat ratkaisemattomat kysymykset, joita siellä on. Ja erityisesti vuosina 2020 ja 2021 olisi ne vuodet, jotka olisi tämän ennustuksen mukaan ne haastavimmat. Ja tämä on niin resonoiva ennustus, että tämä liittyy aurinkoon nyt tässä meidän kesäpäivän seisauksen aikana. Ja sitten lisäksi
Mä huomasin, että tämä ennustus liittyy myös tarotkortteihin. Ja lähdetään käymään tätä läpi sekä nyt nämä tähän pöydälle tulleet kortit, mutta sitten mä haluan näyttää vielä yhden jutun teille tähän ennustukseen liittyen, mitä mä huomasin sen suhteessa tarotkortteihin. Eli mä käännän kameran asentoa, niin jatketaan. No niin, tähän väliin mä haluan näyttää teille tämän tarotkorttien kautta viidennen auringon energian sekä kuudennen auringon energian. Ja mulla on tässä nyt esillä teille kaikki tarotpakan vitoset. Ja mä kerron, mitä nämä tarotitkin kertoo tästä vitosen eli viidennen auringon energiasta. Koska mä työskentelen ja tulkitsen energioita näiden välityksellä, ja näiden avullahan ei anneta ennustuksia, vaan näillä luetaan energioita. Joten katsokaapa, kuinka viisaat on tarotkortit, eli mitä energioita edustaa vitoset ja kutoset. Eli vitoset, kuten viides aurinko, ja sitten kohta katsotaan kutoset, kuten kuudes aurinko. Ja ensinnäkin tarotkorteissa vitoset numerona edustaa kontrollia ja ylivaltaa. Ja siellä on ensimmäisenä sauvojen vitonen. Sauvojen vitosen energia on kilpailu, taistelu. Siinä ihmiset oman agendansa puolesta yrittävät saavuttaa kontrollin. Siellä on voittajat ja häviäjät. Ja tämä kortti merkitsee myös sitä, että siellä on epäselvyyttä siitä, kuka on johdossa, niin sanotusti. Sitten siellä on maljojen vitonen. Tämä on hävittyihin asioihin keskittymistä. Tämä on negatiivisuutta. Tämä on katumukseen keskittymistä. Tämä on virheisiin keskittymistä. Menneisyyteen keskittymistä. Ja katsokaapa tätä kuvaa, mitä hän suree. Hän suree näitä kaatuneita maljoja, jotka mun mielestä kuvaa tässä nyt sitä ulkoista maailmaa. Se ulkoinen maailma ja se ulkoinen onni, se katoaa aina. Se valuu sinne hiekkaan kuin tuhka tuuleen. Ja sen sijaan täällä hän ei näe, hänen selkänsä takana on nämä kaksi pystyssä olevaa maljaa, jotka kuvaa tässä nyt mun mielestä sitä sisäistä viisautta. Sen sijaan hän keskittyy vaan näihin. Sitten on miekkojen vitonen. Miekkojen vitonen on petoksen kortti. Sen energia on petos, epäreilu tappelu. Se on epäreilun toisen ihmisen hallinnan kortti. Se on epäeettisyyden kortti. Ja se tarkoittaa myös muun muassa sitä, että joku voittaa petoksella. Lanttien vitonen. Siellä ollaan lämmön ulkopuolella. Ihmisen lämmön ulkopuolella. Heimon lämmön ulkopuolella. Kylmässä ulkona. Tämä on myös Dark Night of the Soul-kortti. Ja niinhän tämä meidän viides aurinko on ollutkin. Tämä on materiaalisten häviöiden, työn häviämisen, kodin menettämisen, vakauden menettämisen, surun kortti. Ja kuinka ollakaan tämä sopii täydellisesti myös tähän, katsokaapa tätä mennyttä puoltatoista vuotta, mitä me on koettu nyt tämän puolentoista vuoden aikana ihmiskuntana, koko maapallo, niin sitä ei voisi paremmin kiteyttää kuin tähän korttiin.
Ja sitten suurista arkanoista, se joka ikään kuin hallitsee näitä vitosia, on 5 numeron suuri arkana, eli ylipappi. Ja mitä juuri tuossa aiemmin oli puhetta tästä järjestäytyneiden uskontojen aikakaudesta tämän 5. auringon aikana. Siinä hän seisoo. Ylipappi tarkoittaa ryhmän johtajuutta, joukon johtajuutta, gurua, jotakuta, jota katsotaan ylöspäin. Se on johtajien kortti, johtajan kortti työssä, johtajan kortti uskonnoissa. Tämä on yhteiskunnan organisoinnin kortti, tämä on yhteiskunnan normien kortti, tämä on perinteisen ryhmäkurin kortti, tämä on ylivaltaa, tämä tarkoittaa myös alistumista. Ja tämän paremmin ei voisi näitä 5. auringon energioita kuvata kuin näillä vitosilla. Sitten mä laitan tallennuksen poikki ja näytän 6, eli meidän alkava 6. aurinko. No niin, ja tässä näkyy sitten 6. auringon energia. Ja 6 taroteissa tarkoittaa harmonia. Ja meillähän oli tuossa alussa puhe siitä, että 5. auringon aikana tämän ennustuksen mukaan nämä maskuliininen ja feminiininen energia eivät ole olleet tasapainossa, eli harmoniassa. Ja 6 tarkoittaa nyt sitten 5. jälkeistä helpotusta ja harmoniaa. Ja siellä on ensimmäisenä sauvojen 6. Se on ensinnäkin sauvojen 5 kilpailusta ylitse pääsemistä. Tämä on menestyksen voitonjuhlan kortti. Tämä on kunnian kortti. Ja tämän yksi merkitys on se, että nyt sinä olet johdossa. Eli harmonia on saavutettu. Sitten siellä on maljojen 6. Se on sielun kumppanien kortti. Sielun kumppanin löytämisen kortti. Tämä on suloisen rakkauden kortti. Ja semmoisen suloisen ja harmonisen suhteen kortti. Ja edelleen siellä on se harmonia. Tässä on puhdas, viaton ja hyvä energia. Sitten siellä on miekkojen 6. Ja tämä miekkojen 6 tuli itse asiassa meille tänne tarotpöytään tähän hetkeen. Eli pitäkää se mielessä. Eli miekkojen 6 tarkoittaa riitojen taakse jättämistä. Kohti tyynempiä vesiä siirtymistä. Se tarkoittaa turvallista kulkua. Ja tämä on myös harmonian kortti. Matkan, iloisen matkan kortti. Ja tässä siirrytään muualle, jossa on parempi elämä. Jonnekin, jossa on parempi elämä. Tässä jätetään huono tilanne taakse. Ja tämä symboloi, tässä on mies ja sitten siellä on nainen ja lapsi. Ja monissa tulkinnoissa riippuen asiayhteydestä, niin tämä mies edustaa henkistä opasta. Tämä henkinen opas on siellä mukana tällä naisella ja hän johdattaa tämän naisen kauniisti ja turvallisesti kohti sitä parempaa tulevaisuutta. Sitten lanttien 6. Tämä on ensinnäkin palveluksessa olemista. Muille ihmisille palveluksessa olemista. Ja tämä on hyväntekeväisyyden kortti. Tämä on tasavertaisen antamisen ja saamisen kortti.
ja erityisesti anteliaan antamisen kortti. Ja sitten se suuri arkana, joka ikään kuin määrää näitä kutosia, joka on numeroltaan kutonen, on rakastavaiset. Tämä on sielun kumppanien kortti, sielun kumppanien löytymisen kortti. Tässä on rakastava energia. Tämä on todellisten rakkauden tunteiden, sydänkeskuksesta käsin lähtevien rakkauden tunteiden kortti. Ja siellä on arkkienkeli Rafael mukana tässä rakkaudessa. Tämä on siunausten kortti, uskon kortti. Tämä on henkisen kehityksen valitsemisen kortti. Se tulee tässä kohtaa, missä tämä mies katsoo tätä naista ja tämä nainen katsoo tätä arkkienkeli Rafaelia. Tämä nainen tietää tämän miehen energian ja hän tasapainottaa sitä katsomalla tätä enkeliä. Eli tämä kertoo kaikesta maallisesta, joka on yhteydessä korkeampaan tarkoitukseen. Ja kutosena edelleen tämä liittyy samaan aikaan myös muiden ihmisten palvelemiseen, palveluksessa olemiseen. Ja tämä on kaksosten kortti. Eli tämä sopii nyt tähän aikaan myöskin ajallisesti, koska nyt eletään vielä jonkin aikaa kaksosten aikakautta astrologisesti. Viisaat tarotkortit. Tämä oli meinaan erittäin mielenkiintoinen löytö mullekin. Mä oon tiennyt, että tarotkortit on viisaat, mutta ne löytää sen energian jopa tämmöisiin vanhoihin ennustuksiin saakka. Ja tämä ennustus resonoi mulla vielä enemmän, kun mä hiffasin tämän jutun myös näistä korteista. Mutta sitten lähdetään katsoa vielä tätä meidän pöytää, joka me jaettiin äsken. Ja lähdetään liikkeelle näistä meidän aloituskorteista. Eli sinne keskelle meille tuli tiktak. Ja tämä muistuttaa nyt siitä, että nyt on jonkin aika, kello käy. Ja mulla tulee tästä kuvasta mieleen nyt aurinko. Aurinko. Tämä nostaa, tämä on jonkinlainen tämmöinen ilmapallo, joka nostaa tätä kelloa ylöspäin. Se on naruilla sidottu siihen, eli aikakauden nousun aika. Liitän tämän symbolin myös aurinkoon, se muistuttaa aurinkoa, eli aika on tullut. Sitä, että jonkin aika on tullut. On tullut sen kuudennen auringon aika. Serendipity tarkoittaa intuitiivista näkemystä. On tullut intuitiivisen näkemyksen aika. Eli, niin kuin alussa oli puhetta, yöauringon aika. Jolloin me etsitään se onni sisältä käsin. Me luodaan meidän todellisuus sisältä käsin. Ei niin enää, että me haetaan se onni sieltä ulkoisesta maailmasta ja muun muassa muista ihmisistä. Eli siihen liittyy tämä intuitiivinen näkemys. Ja sielläkin ollaan nousemassa ylöspäin ihanan neliapilan nostamana. Eli sama teema. Energia nousee. Se tuodaan näissä korteissa meille esiin ja halutaan kertoa ylöspäin käytie. Ja sitten sinne tuli vielä tämä to be fair. Se on tasapainon kortti. Siellä on, niin kuin näette, niin siellä on vaakakupit hänellä käsissä. Se on tiedon, viisauden ja vastakkaisuuksien tasapainokortti. Ja tästähän oli puhe jo aiemmin, eli meille kerrottiin siinä ennustuksessa, että tuo viides aurinko, tuo mennyt viides aurinko oli energioiltaan epätasapainossa niin sanotusti, koska ne
patriarkaaliset, maskuliiniset voimat on olleet vallalla ja ne on tukahduttanut sitä feminiinistä energiaa. Eli on tullut uuden aika, intuitiivisen näkemyksen aika, jotta nämä epätasapainossa olleet energiat saataisiin tasapainotettua. Ja sitten käännetään taas kameraa. No niin, ja lähdetään pakan pohjasta liikkeelle, eli maljojen kasi ja tähti. Maljojen kasi tarkoittaa pois siirtymistä, pois kävelemistä, eteenpäin siirtymistä, menneisyyden taakse jättämistä. Meidän on aika tullut jättää jokin aikakausi meidän taakse nyt. Ja tämä on lupaus uudesta kaunista tulevaisuudesta samaa aikaa, henkisesti täyttävästä tulevaisuudesta. Kohti viisautta kävelyä. Ja se, mitä kohti tässä lähdetään kävelemään, on tämä tähti. Se kuudes aurinko. Se on uskon, toivon, paranemisen kortti. Se on uskon ja toivon palautumisen kortti. Se on turhasta luopumisen kortti myöskin. Eli se on myös tämän merkitys. Ja mä tulkitsen tämän niin, että tällä tarkoitetaan nyt niitä materiaalisia asioita sillä tavalla, että niistä materiaalisista haluista, maallisista haluista luovutaan. Siitä turhasta. Ja tämä on myös itsestään toiselle antamisen kortti. Ja tämän merkitys on seuraa omaa pohjan tähteäsi. Ja tämä muistuttaa myös energiallaan meitä siitä, että se mikä on määrätty tulevaksi, tulee varmasti. Ja sitten lähdetään liikkeelle tästä hetkestä. Eli tässä hetkessä ollaan matkalla kohti harmoniaa. Ja tämä tosiaan oli siellä kutosena, eli kuudennen auringon korttina. Harmonia, matka kohti harmoniaa ja vitosten jälkeinen helpotus. Tässä on poismuuttaminen, riitojen taakse jättäminen, kohti tyynempiä vesiä siirtyminen. Ja tämä oli se turvallisen kulun kortti. Matkan, harmonisen matkan, iloisen matkan kortti. Ja tässä nimenomaan siirrytään jonnekin muualle nyt tällä hetkellä. Jätetään se huono tilanne taakse ja siirrytään muualle, jossa on parempi elämä. Ja sen hetki olisi niin kuin nyt. Tämän mun tulkinnan ja näiden, kun mä oon näitä tässä nyt ynnäillyt 1+1, niin tältä näyttäisi tämä tämänhetkinen energia nyt liitoksissa tähän vanhaan ennustukseen. Ja menneisyydessä maljojen ritari, eli tämä maljojen ritari edustaa sydäntä, tunteita, rakkauden viestejä. Tämä on semmoinen hurmaava, tunteellinen kortti. Ja tämä merkitsee tässä menneisyyden paikalla sitä, että me on tultu sinne meidän sydänkeskukseen. Me on tultu tarvittavassa määrin sinne meidän sydänkeskukseen, jotta tämä siirtymä on tullut mahdolliseksi. Koska meidän täytyy olla siellä tässä hetkessä, siellä meidän sydänkeskuksessa, muun muassa sen takia, niin kuin siinä aiemmassa jo oli puhetta, että nyt tässä ajassa me niin sanotusti joudutaan kohtaamaan
se kollektiivin alamaailma, se kollektiivisesti heräämätön maailma. Se oli kuvattu sanalla alamaailma tässä ennustuksessa, eli mä en tarkoita henkilökohtaisesti sillä mitään sellaista, että kukaan olisi kenenkään alapuolella tai yläpuolella, vaan sitä kuvataan symbolisesti alamaailmana tässä ennustuksessa, mutta meidän täytyy olla siellä sydänkeskuksessa, jotta me voidaan kohdata nämä kaikki ratkaisemattomat kysymykset ja kaikki epäselvät asiat, joita näillä niin monilla heräämättömillä ihmisillä tässä hetkessä on. Eli se sydänkeskus tarvitaan tähän mukaan ja on tarvittu tähän mukaan myös tästä syystä. Ja tulevaisuudelle meitä muistutetaan tällä miekkojen kuningattarella. Ensinnäkin tämä nyt edustaa sitä feminiinistä voimaa, feminiinistä energiaa, joka on tullut tasapainottamaan mukaan sinne sitä maskuliinia. Ja miekkojen kuningatar edustaa henkilöä sukupuolesta riippumatta. Meissä kaikissa on myös feminiininen energia. Eli tämä kortti edustaa henkilöä, joka tietää, mitä hän tahtoo. Ja hän katsoo sinne kohti tulevaisuutta. Ja tässä ennustuksessahan meitä muistutettiin siitä, että nyt tänä siirtymäaikana meidän ei pidä antaa minkään illuusioiden pettää meitä. Ja hän on hyvin terävänä siellä. Hän tietää, hän katsoo sinne horisonttiin, hän tietää mitä tahtoo, hän on tullut sinne sydämeensä ja hän on valmis siirtymään eteenpäin. Ja me ei saada pudota nyt sinne pelon ja kollektiivisen kärsimyksen ansaan. Me ei olla voimattomia, sanottiin tässä ennustuksessa, ja tämä miekkojen kuningatar edustaa nimenomaan sitä. Ja siinä sanottiin myös, että se, miten me nyt suoritetaan tämä meidän sisäinen työ, määrää sen, kuinka me päästään läpi tämän muutoksen. Eli tämä energia tuli muistuttamaan, että me muistettaisiin nyt nämä asiat sitten tulevaisuudessa. Ja fokuspaikalle meille tuli se ylipappi, joka oli nyt se vitoskortti, eli viidennen auringon kortti. Järjestäytyneet uskonnot, ryhmän ja joukon johtajat, gurut, yhteiskunnan organisointi, yhteiskunnan normit, perinteinen ryhmäkuri, alistuminen. Eli meitä pyydetään fokusoimaan nyt tähän asiaan. Ja toisaalta taas tämä voi tarkoittaa sitä, että tällä hetkellä kollektiivi fokusoi näihin asioihin. Meidän katseet on kiinnittyneet tälläkin hetkellä näihin asioihin tavalla tai toisella, jonka mä katson niin, että näiden ilmitulleiden paljastusten myötä me aletaan fokusoimaan ja fokusoidaan tähän, että hetkinen, mikä tämä juttu on? Onko tämä kaikki nyt sitä, mitä nämä perinteiset yhteiskunnan organisointinormit, ryhmäkuri, mitä nämä on ollut? Eli se, että me fokusoidaan siihen tällä hetkellä niin, että se lähestymistapa tälle asialle on vaunut. Tästä asiasta pois liikkuminen. Tämä on liikkeelle lähdön erittäin tehokas, liikkuva, erittäin voimakas energia. Eli meitä pyydetään siirtymään näistä vanhoista rakenteista pois. Tämä on myös valmistumisen kortti.
Eli lähestymistapa tälle on, että me valmistuttais valmiiksi täältä. Hän on kyvykäs liikkumaan eteenpäin. Hänellä on myös kulkuneuvo näiden asioiden eteenpäin viemiselle. Ja hän hallitsee mielen ja tunteet. Ja siellä näkyy myös tämä yin ja yang energia näiden hevosten muodossa. Eli mennään kohti sitä niiden tasapainoa, jotta voidaan sitten oppiläksynä löytää tämä meidän yksilön voima. Se on se, mitä tämä lanttien ysi tarkoittaa. Tämä on esimerkiksi ihan siis nimenomaan yksilön voima, että tämä on yksi tarottien sinkkukorteista. Eli se, että sen sijaan, että nämä erilaiset organisaatiot, järjestäytyneet uskonnot, johtajat, normit, ei olekaan se juttu, vaan se on se voima, joka löytyy sieltä meidän jokaisen itsemme sisältä. Sitähän tämä meidän kuudes aurinko nimenomaan tarkoitti. Ja sitten otetaan vielä lopuksi ohjausta enkeleiltä pakasta. Muutamat neuvot meille tähän tilanteeseen. Ja nyt jos mennään tämän ennustuksen ajatuksen mukaisesti, niin meillä oli esimerkiksi tuossa juuri auringon pimennys. Voidaan ajatella se näin, että päiväaurinko muuttui yöauringoksi. Aurinko pimeni. Ja nyt meillä on kesäpäivän seisaus, jolloin se aurinko on voimakkaimmillaan. Mulla on ollut sellainen olo, että tämä on jonkinlainen tärkeä portaali, jonkinlainen todella tärkeä tämmöinen saavutettu piste, tämä tuleva kesäpäivän seisaus. Ja nyt kyllä näyttäisi siltä, että nämä meidän kortitkin olisi samaa mieltä. Senkin takia otetaan vielä muutama neuvo. Kiitos, kiitos, kiitos. Todelliset toiveesi. Sinulla on nyt mahdollisuus luoda elämäsi käsikirjoituksesta haluamasi kaltainen. Kun teet selkeän päätöksen siitä, mitä todellisuudessa haluat, ja tunnet ansainneesi sen, toiveesi toteutuvat kuin taikaiskusta. Nyt meillä on mahdollisuus luoda se meidän elämä uudelleen, se meidän elämän käsikirjoitus uudelleen sieltä vitosesta kutoseen. Sisältä käsin. Meidän oman todellisuuden luomisesta käsin. Kohti sitä paranemisen aikaa. Rakkaus. Lähetämme valtavia rakkauden aaltoja sydämeesi ja mieleesi, ja ne herättävät sinussa rakkauden elämää itseään kohtaan. Olet tehnyt selkeän päätöksen siitä, että hyväksyt rakkauden elämääsi ja antaudut nauttimaan siitä. Juuri tämä päätös on havahduttanut sinut näkemään uudelleen rakkauden ja elämän kauneuden. Anna itsellesi lupa iloita ja nauttia rakkaudesta sen kaikissa upeissa ilmenemismuodoissa. Tätä kohti, tässä hetkessä, keskitytään rakkauteen.
Kiitos, että mä sain tehdä tämän tulkinnan teille. Täällä oli hei vielä, jostain syystä mun täytyy lukea tää, edistyminen. Haluamme antaa sinulle tunnustusta edistymisestäsi. Olet oppinut muistamaan rakkauden merkityksen päivittäisissä toimissasi. Näemme selvästi, miten suuren lahjan annat maailmalle rakastavien ajatustesi, tunteidesi ja tekojesi muodossa. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos, jos tykkäät tästä videosta. Kiitos, jos tilaat tämän mun kanavan. Ja ennen kaikkea, ja kaikkein eniten, niin kuin aina, suurin kiitos siitä, että olet siellä. Ja kuullaan taas pian. Moikka!